Kello on nyt 7.45 ja me ollaan täällä Klauskon aulassa. Hyvää huomenta, Maksinen. Huomenta. Mitkä on fiilikset juuri nyt? Sä oot pudonnut eilen talosta, viettänyt yön eristyksissä ja ensimmäinen vapaa-aamu vapaudessa. Oli kiva syödä aamiaista niin kuin pitkästä aikaa. Mä oon syönyt puuroa ja hapankorppua ja vettä. Ja miltä tuntuu niin kun tää elämänmuutos? Sä olit kuitenkin 6 viikkoa talossa, joka on niin aika pitkä aika. No ei oikeastaan vielä, että nyt on vaan sellainen jännä olo ja on kiva tuijottaa kaikkea. Sitten mä tuijotan ihan hulluna kaikkea. Jengi varmaan ajattelee, että mä oon joku tauti, kun mä vaan jää tuijottaa kaikkia ihmisiä, kun mä en ole nähnyt niitä pitkään aikaa. Ei älä tuijota, hän tuijotti mua näittäkö, tai olla joku tauti neidillä, kun tuijottaa, toi menee nyt ihan liellisuuksiin toi sun tuijottaminen. No niin, onko sulle tullut muita oireita, vamppaa käsiä heiluko päähän? No mä tuijotan myös niinku kaikkia paikkoja. Ja mä veikkaan, että ensimmäisen kerran kun mä menen kauppaan, niin mua varmaan hirveästi pelottaa kaikki myymälävartijat, kun mä onnistun tuollakin tekemään yhden myymälävarkauden äärältä. Niin Onko sulla taipumusta kleptomaniaan? No ilmeisesti, mutta tää on ihan uusi piirre musta, mutta mä oletinkin, että tuolla talossa löytää sellaisia uusia piirteitä itsestään. Mulla on näköjään hirveä tarve pitää housuja puolessa välissä niinku takamusta jostain syystä. No ei se ole huono ominaisuus kauniissa nuoressa naisihmisessä. Mikä talossa oli sun mielestä hauskinta? Mun mielestä talossa mukavinta oli, voi vitsit, ihan ehdoton ykkönen talossa oli Ganes-juhlat. Se oli niin siistiä. Heräskö sulla jotain syvempiä tunteita joitakin ihmisiä kohtaan? Joo, ei sillä tavalla. Kuitenkin kun mä katselen niitä poikia niin läheltä niin pitkään, että siitä on niinku jotain muutakin vikana, jo sitten alkaa kiinnostumaan niistä. Miltä tuntuu olla talossa, kun ei tiedä yhtään, mitä tapahtuu ulkomaailmassa? No sitä me mietittiin pitkään, että jos syttyy sota, niin että unohdetaankohan meidät vaan sinne. Kyllä. Todennäköisesti. Niin periaatteessa me ei voida tietää sitä, niin aina kun menee lentokone yli, niin pitää katsoa, että onko se pommilaivoja. En välttämättä halua kiertää julkispileitä, mitä ne sitten ikinä onkaan, mutta ilmanen viina kelpaa aina. Selvä. Ootko ajatellut hankkiutua hoitoon? Niitähän on kaikenlaisia AA-parantoloita. Ei se ole sairaus, jos ilmasta viinaa, jos on sairaus, jos rahansa juo. Niin, sillä lailla. Kiitoksia Maksina oikein kovasti, oikein hauskaa syksyn jatkoa ja me varmaan nähdään. Joo, kiva. Tervetuloa Maksinen, hän on meidän kunniavieraamme tänään. Ja hän tuli, voi sanoa hyppien, mutta et tullut ihan suoraan syliin. Hauska nähdä. En. Moi, mitä kuuluu nyt? Kiva. Miten on päivä mennyt? Nopeasti. Okei. Onko ollut hauskaa? On ollut tosi hauskaa. Olet tavannut lehdistöä ja kaikkea tällaista? Kaikkea kivaa. Hei, kerro mulle ihan ensi alkuun. Sä olit 6 viikkoa eristyksessä tästä maailmasta ja täällähän tapahtui kaikenlaisia asioita. Mikä uutinen yllätti sinut, että mikä oli tapahtunut tällä välillä? Mut yllätti se, että oli tullut syksy. Okei, eikö sä nähnyt tuolla talossa, onhan sielläkin piha? En. Sä et tajunnut, että on Se syksy? on ihan vihreä se ruohikko siellä. Niin, ei sitä niin. silleen. Okei. Oliko mikään maailman uutisista niin semmoinen, että oho, että onpa tapahtunut kummia tällä väliin? No ei oikeastaan. Ainoa uutinen, mikä muistan mitä on tapahtunut, oli se, että Pussycat Dolls on täällä. Mitään muuta muista. Okei, no haluaisitko mennä katsomaan? No en mä tiedä. Mä voisin mennä kattoon kyllä. Hei, ei muuta kuin yritetään hommata sulla liput. Sä oot ollut nyt päivän median kourissa, niin mitä ne kyseli sulta ja millaiset on fiilikset tällä hetkellä? Kaikkea kivaa kyseli muuta. Mun mielestä mä oon päässyt aika helpolla. Okei, no kerro nyt jotain esimerkkejä vähän, mitä ne kyseli. No kyseli kuule paljon kaiken näköistä tosta mun esimerkiksi riahakkaasta tavasta juhlia tuolla ja siitä, että mulla ei välttämättä ole aina vaatteet päällä, mutta suihkussa ei yleensä pidetäkään vaatteita. No harmittaako tää putoaminen pois? Nimittäin tuo häätöäänestyksessä ollut taistelu oli hyvin niukka ja tappiosi oli kovin niukka. Eli ihan muutamasta prosentista oli kiinni se, että sä et ole talossa tällä hetkellä. No oikeastaan mua olisi harmittanut enemmän lähteä melkein ensi viikolla, koska mulla on synttärit, niin on kiva olla täällä. No hei, onnea nyt etukäteen, on huomenna. Huomenna. Okei, lauletaan kaikki siellä kotikatsomoissa nyt Maksinelle paljon onnea vaan. Okei, paljon onnea vaan, paljon onnea. Joo, kivasti lähditte mukaan siellä kotikatsomoissa. Joo, kyllä. Tänään me tavataan, niin mä tapaan aurinkoisen, viehättävän, lumoavan naisen. Valitettavasti ei kaiketi kylläkään sinkku, mutta mistä tää muutos? 6 viikkoa talossa ja sä oot puhinut kukkaa. Joo, näin on päässyt käymään. Ehkä ennen kuin mä tulin tänne, mä jännitin
sit niinku eri lailla. Hei, kerropa lyhyesti, miltä tuntuu? Sä menit sisään perusmaksinena ja nyt susta on tullut julkkis. Onko fiilikset mitkä? Onpa oikein kovallu aika julkki. No hei, julkkis, se on luokan julkkiskin. No mutta sua ei vielä ahdista yhtä ajatus siitä, että ihmiset tunnistaa. Ei ahista, mä oon päässyt tosi helpolla lehdistössä. Mä oon ollut niin kiltti tyttö aina. Niin, no luepa huomiset lehdet. Mutta hei, niistä ei kannata välittää, nimittäin Anita Hirvosen sanoin tämän päivän skandaaliotsikoihin käännetään huomispäivän silakat. Hei, me jatketaan Maksinen kanssa hetken kuluttua, mutta hyvät rakkaat katsojat, suorastaan legendaariset katsojat, Ramille terveisiä palautteesta, niin nyt on aika mennä tsekkaamaan, kuinka voit osallistua viikkokisaan. Tervetuloa takaisin sieltä mainosten mielenkiintoisesta maailmasta. Täällä on tuolla vieraana Maksinen. Jatketaan heti ja ehditään jutella mahdollisimman paljon. Kuka oli talossa sun henkilökohtainen suosikkihenkilö? Henkilökohtainen suosikkihenkilö oli Sauli, siis tietenkin. Kaikki pudonneet on sanonut, että ne dikkaa Saulista. Mikä tekee Saulista niin ihmeellisen, että se on kaikkien suosikki? No kun Sauli on sellainen ihana ja sitten se on sellainen taskusauli ja sitten se kantaa aurinkoa mukanaan ja se hymyilee koko ajan ja sitten se on niin mahtavaa. Se opetti mulle leikkiä Sherwoodin metsää. Okei, voiko sä nyt leikkiä meille vähän sitten? En voi leikkiä Sherwoodin metsää, koska täällä ei ole yhtään juomia. Okei, ai niin siinä pitää olla juomia, totta, mä unohdin. Sherwoodin metsää, se pöllitään muiden juomia. Niin kyllä, totta. Joo, kiva harrastus neidillä. Niin minkälainen kaveri Timo susta on? Timo oli sellainen kaveri, että mä en ole ikinä tavannut toista sellaista ihmistä, josta tulisi yhtä hyvä homo kuin Timosta. Siis kaikki. No mikä on ainoa este, että Timo ei voi olla? Se oli tämä, mikä Timo paljasti vasta vähän aikaa sitten tällaisella pienellä housutalastekniikalla, että Timolla on ihan järjettömän karvanen persaus. Okei. Ja oliko se ollut niin karvanen, että Nikokin oli siis pudottanut pallon vai minkä se oli pudottanut kädestään, kun se oli järkyttynyt? Joo, Nikolta meni ihan pasmat sekaisin, kun se näki ensimmäisen kerran sen Timon härän silmän. Herransa, mikähän Niko sitten on miehiä. No, mutta hei, mitä aiot tehdä ensimmäisenä, kun pääset kotiin? Mä aion ensimmäisen, kun pääsen kotiin, niin varmaan rapsuttaa mun kissa ja syödä. Okei. Mitä sä aiot syödä? Ei mitään, mä menen varmaan mäkkiin. Niin kuin sä oot sanonut pitkään aikaa käydä mäkissä. Hei, sitten minkälainen sun syksy on tästä tulevaisuudessa? Onko sulla joku työ- tai opiskelupaikka? No ei ole mitään suunniteltu. Mulla on niinku ensimmäisenä suunnitelmassa loma ja mun Playa del Ingles-matka. Eikä se ole ainoa matka, nimittäin täällä Extran puolella me halutaan lahjoittaa sulle myös Tallinkin risteily. Tämä PB-risteilylle sä pääset, onnittelut. Nimittäin sen on lahjoittanut Tallinkin ja me lahjoitetaan se eteenpäin sulle. Hei, meillä on myös tähän väliin, että mä en unohda, niin meillä on myös muita lahjoja sulle. Nimittäin kaikille talon asukkaille tätä nyt jo alkanutta viikkotehtävää varten painatettiin paidat, koska emmehän me voi tietää, kuka talosta putoo. Niin tässä oli sun paita, joka olisi tarkoitettu tälle viikolle. Ja kun se on nyt 2 puolelta sun nimellä nimetty, niin ei sitä oikein voi kellekään muulle antaa, niin onnittelut. Sä voit laittaa sen päälle, kun sä tapaat sun poikaystäväsi. Siinä on aika, sanoisinko, avonainen kaula-aukko. Ja me ei olla nähty niin pitkään aikaa, että se on hyvä, että tässä on nimi, että vaan niin kuuluu. No pelkääksä sä, että ihmiset ryhtyy nyt tuolla kadulla ahdistelemaan sua, koska sä oot ihan tunnettu kasvu? En usko, että rupeaa ahdistelemaan mua. Okay. Sen enempää kuin ennenkään. Okei. Onko se ahdisteltu ennen? No totta kai. Okei, no sit se on sulle tuttua ja uutta. Hei, aiotko epäillä, että tuleeko treffiehdotuksia sulle? Tuli jo yksi. Tuliko? Joo. Okei, nyt kerro meille minkälainen. Yhden mun ystävän kaveri haluaa mennä mun kanssa naimisiin. Okei, no vastasitko kieltävästi? Mä kysyin, että onko se rikas. Okei, no oliko se rikas? Kuulemma lääkäri suusta. Okei, voi olla hyvinkin rikas. Aiotko seurata tässä jatkossa BB:tä? Aion ehdottomasti. Ihan varmasti aion. Ja voit ehkä jopa äänestääkin? En halua äänestää. Mä oon nyt mun mielestä mun niin kun äänestykset ja nimeämiset suorittanut. Okei, no nyt sä vaan katselet. Nyt mä katon ja annan muille sen äänestämisen. No se on ihan reilu meininki. Hei, no miltä susta tuntuu, kun sullahan on myös itsellä nyt omia faneja, niin tuntuuko hämmentävältä, että jotkut niinku dikkailee susta persoonana? Joo, tuntuu vähän hämmentävältä, koska mä sain kirjoittaa tänään ihan 1 kappaleen nimmareita. Okei. Ja se ei ollut edes kuittiin. Okei, vaan johonkin siis paperilappuun. Ihan paperilappuun. Hei, no sano vielä nyt terveiset sun kaikille faneille. Siinä on kuule kanava. Joo, voin sanoa terveisiä, jos keksisin jotain sanottavaa, mutta niin kuin hirveästi haleja vaan kaikille. Olen halaillut paljon talossa ja halailen kaikkia fanejakin, jos niitä on. Hei, aiotko muuten, nyt sano vielä loppuun, että aiotko pysyä julkisuudessa vai lähdetkö pois julkisuudesta? Aion mennä ihan omalla painollaan tämän asian. Kans. Et
elämää heittelee. Hei, kiitos Maksina, loistavaa, oli hauska tavata. Sä oot kyllä vallottava henkilö, on pakko sanoa. Käykö tutustua nyt tuolla meidän backstagella, siellä on sulle hyvät tarjoilut, siellä on muun muassa vettä ilman jäitä.